Api odottaa maantien varrella kavereitaan Raksia ja Koppea, joiden tarkoitus on hakea hänet yhdessä kesänviettoon mökille. Api ei ole koskaan ollut mökillä ja hän on innoissaan. Raksi ja Koppe saapuvat ja ottavat Apin auton kyytiin. He pääsevät perille ja mökki näyttää Apin mielestä hienolta, mutta Koppe ja Raksin silmiin se on vain tavallinen mökki. Pojat laittavat paikkoja kuntoon, kunnes Koppe saa tiedon, että hullut festarit ovat lähellä mökin rantaa. Raksi on myös Kopen lailla innoissaan ja haluaa Apin tulevan mukaan. Mutta Api ei halua lähteä. Koppe puolustaa häntä ja sanoo Raksille, että jonkun täytyy jäädä vahtimaan mökkiä, kun he käyvät festareilla. Api on iloinen päätöksestä, kun kaksikko lähtee festareille ja hän jää yksin. Api on nyt yksin mökillä ja grillaa sähkögrillillä makkaraa. Kärpäset tulevat kuitenkin häiritsemään, kun Api alkaa syömään. Hän hakee hyttysmyrkkyä ja ruiskuttaa sitä makkaran päälle ja syö sen. Hänen onneksi makkara oli hyvää. Hän menee mökin sisälle ja löytää kaapista paljon alkoholia ja päättää maistaa yhtä juomista. Tölkin ulkonäön perusteella hän valitsee alkoholittoman lonkeron ja luulee sitä alkoholiksi. Pian hyttysmyrkky vaikuttaa liian hyvin hänen kehossaan. Api oksentaa ja luulee, että juoma aiheutti sen. Api aikoo syödä lisää makkaroita, mutta tuo sähkögrillin sisälle. Hän lisää hyttysmyrkkyä ja viinaa grilliin ja liekit ilmestyy. Tätä odottaessa Varis kapinoi katolla siitä, että savun pitäisi nousta ulos, koska hän uskoo, että Varis voisi tulla känniin hengittämällä savua. Api syyttää kapinasta retkituoleja, koska hän on riittävän sekaisin, ja heittää ne vastapäätä olevaan järveen. Kalat vittuuntuu tästä ja pian he haastavat Apin tappeluun. Haluatko sä vittu tapella? Grilli sammuu ja Api kostaa kaloille, pahoinpitelemällä ne. Apille tulee katumus ja hän luulee tehneensä murhan. Yhtäkkiä grillin epäkunto sytyttää grillin, niin kuin mökin tuleen, ja Api palaa kuoliaaksi sen mukana. Raksi ja Koppe palaavat aamulla mökille tai sen raunioille. He kehuvat festareita. Oli hieno eventti, Leso. Ainoa vaan mikä puuttu oli kala. Kaksikko jää syömään mökin mukana palannutta kalaa.